paikallisuutisista hyvää iltaa. Pirkkalassa kesän odottaminen on jo pitkällä. Mennäänpä seuraavaksi katsomaan, miten Pirkkalassa on kesään alettu valmistautumaan. Koripalloilu on nostanut jo Pirkkalassa kesälomaa odotellessa suosiotaan. Myös frisbeegolf, joka myös on alettu tunnistamaan talvilajina, on jo kerännyt heittelijöitä ympäri Pirkkalaa aktiivisesti korien läheisyyteen. Vähäjärven rannalla rantaleijonat ovat jo valloittaneet parhaimpia auringonottopaikkoja. Toivottavasti on aurinkorasva mukana. Grillikausi on myös innokkaimpien grillimaistereiden kautta startattu. Nyt menemmekin haastattelemaan innokasta grillailijaa. Ja nyt meillä onkin haastateltavana kesäloma-asiantuntija Arttu. Moro! Sulla on täällä grillikausi jo alkanut. Mitäs tänään grillaillaan? Tänään se on tosiaan hyvä aloittaa toi grillikausi ajoissa, niin voi sitten treenata kesää varten. Tänään täällä muhinoi tänään pyydistetty kana. Ai että, siitä vähän broileria tälle päivälle. Kanaisiin tunnelmiin täältä grillimaisemista. Ja juuri saamamme tiedon mukaan Pirkkalan nuorisopalveluiden kesän ohjelmat ovat nyt julkaistu. Niitä pääset seuraamaan Pirkkalan nuorisopalveluiden somekanavilla sekä pirkkala.fi. Nähdään kesän toiminnoissa. Hyvää illan jatkoa.